Missä Marttu mennään niinku sisään ja silleen, niin siinä sellainen pupu lensi siihen ja mä siis siitin sitä, sit se jäi siihen, mut sit opettaja tuli silleen, että jos siinä olisi mitään päästä, mä olin silleen, en mä kyllä halunnut, mut sit mä pääsin sen. Me isi. Joo, tossa oli mun isi. Ja siis täällä on ihan Mä tuun peittää sen naaman. Joo. Mut joo. Ja mähän meikkaan ja veen laoda. Mä en meikkaa kauhean paljon. Niin, toi aikoo näyttää mulle tutoriaali, miten tehdä korealainen meikki. Mä se näyttää ihan korealaiselta. Niin, mä osaan tehdä korealaisia meikkejä. Niin, ja mä haluaisin yhden, koska mä haluan näyttää Mitäs kuvaat ittees? Hei, minä sen! Sitten löytyy toinen asia. Hei, ja tää on part 2, by the way. Sitten löytyy toinen asia. Mä oon ainoa, jolla on erittäinen kanava. En aio kertoa nimeä, mutta se voi löytyä tuolta bio, se nimi. Niin, jos mä panen sen Saanko sinne laittaa tähän nimen? Tähän? Joo. Tässä on sen nimi. Joo. Ja niinku... mutta siellä meistä kolmesta ei puhuta, se on vain minun yksityinen, sillä kukaan näistä ei tule olemaan siellä. Ei nyt. Niin älkää sitten kommentoiko mitään sinne, okei? Heippa! Ja okei, saanko mä nyt kuvaa hetki sua? Ei, mä en halua kuvata itseäni. Mä voin kuvaa jollain, mä haluan. Mä haluan kuvaa, hei. Ei nyt, no niin. No mä kerron nyt kahvusta enemmän. In here is. Mä kerron nyt enemmän Minä kävelee siinä vähän niinku I am still lonely, nobody. Joo, ei. Kuvaa. No niin, kahvu. Kerro itsestäs. Ei nyt. Ei. No niin, kahvu. Ei se uskalla puhua muille. Toinen asia. Mut joo. Sitten se on se, me asutaan Suomessa, me puhutaan suomea. Ja jos se tullaan! Niin meidän pitää varmaan nyt juosta. Kommentoikaa englanniksi, koska jotkut meistä osaa englantia ja kommentoi. Joo. No niin. Ei täällä, mutta seuraava